Hyvää huomenta! Ja kyllä, näette aivan oikein. Tuo olen minä. juuri nämä ihanat aamunkasvot tässä. Tää saattaa tulla jollekin isona hämmennyksen, missä mä näytän mun naaman täällä nyt. Mutta syy on vaan se, että haluan muuttaa kontenttiani. Mä tuun myöhemmin tällä videolla puhumaan siitä, että minkä takia mä haluan esimerkiksi vaikka tehdä tällaisen videon ja muuta vastaavaa siistiä. Mutta joo, nyt minä en häiritse teitä enää. Jatketaan pumpun päivää. Mun aamu lähti aika samalla tavalla käyntiin, miten aina, eli kahvin keittämisellä. Ja sillä aikaa, kun mä annoin kahvin keittyen, niin mä kävin itse pesemässä mun naaman. Ja se on tullut mun rutiini aika uutena, kiitos tyttöystävälläni tästä. Että joo, ei mitään hirveä kummoista oikeastaan. Ja kun mä palasin takaisin keittiöön, niin mun kahvi oli valmista, ja mä sain viimeinkin kaataa sen erittäin hienoon Five Nights at Freddy's mukiin, niin kyllä minulla oli sellainen. Sitten mä jäin oikeastaan jillailin meidän keittiössä, ja no, söin aamupalaa ja join kahvia, mitä normaalit ihmiset tekee, ja taisin palata myös yhden pelin Clash Royale siinä, että joo, kyllä. Moja. Onko ja sitten mä laitoin What Head päälle, ja sitten olikin aika lähteä kouluun. Joo, nyt koululle. Mikä tunnit kemiaa. Tehdään vähän tohtorikkaa hommia siellä, ja myöhemmin vähän huvista, tai vähän sen tapaista, mutta joo, kyllä, iltapäivällä vielä sitten. Ja siinä on vielä kutsuttaa tärkastus meikälle, että army, ja näin ihan vielä, mutta tässä kuitenkin. Joo, nyt mä juoksen bussiin. Joo, bussissa mä käyn kahdesti kuvailla, koska siellä yllättää muitakin ihmisiä. Mut sentään koululle päästi. Mielipide tämä tunne. Anyways, mä en oikeastaan kuvailu ollenkaan koulupäivän aikana, joten siirrytään vaikka suoraan, mitä tapahtui sen jälkeen. Joo, tosiaan nyt on kotiin saavuttu. Ei nyt ihan hirveesti tullut koulussa kuvattua, koska no yllättäen en nyt ehkä siellä kehtaa hirveesti kuvata, koska no meikä syö tässä ja varmaan tossa. Otan hän lenkille, sieltä voisi jotain kuvata lisää. Jes, hiuksetkin aivan. Ja tosiaan mä mentsin tuossa aamulla, että mä kävin siellä kutsuntatarkastuksessa. Ja se meni ihan hyvin, ei mitään kummosta, että eikä poika on varmaan aika ready hinttiin sitten. Mä myös mietin, että mä olisin ehkä vähän siivota. Tää mun huone on pieni läävä, tuossa on sängyllä tommonen vaatekasa ja pöhytä on vähän. Näin mitä on, että varmaan tässä myös siivoilen vähän ja sitten syön ja käyn jollain kalinkilla. No niin, kyllä tässä hovalla hetkeksi. Mä tosiaan tuossa mietin, että joku siellä saattaa ehkä vähän miettiä sillä, että minkä takia mä vien tällaisen videon. Koska yllättäen mä oon ollut aika piilossa netissä silleen, etenkin YouTubessa mä en oo näyttänyt mun naamaa tai silleen. Mut mä oon jotenkin pitkä aikaa miettinyt silleen, että mä en ehkä halua tehdä enää niinku minevideoita pelkästään, tai mä tykkään niinku minettää liveä kyllä, mutta mä en näkö jotenkin videoista, se vähän riippuu tässä mikä videon aihe. Koska etenkin Suomi Minetube, niin se on, musta tuntuu, että mä en pysty niinku tekemään samanlaista kontenttia kuin muu. Eikä mä tietenkään tarkoita sitä, että mun pitäisi tehdä jokaisella oman kontentti, mutta kun mä en koe, että mä haluan tehdä samanlaista kontenttia kuin joku yksedy, että mä pelaan hardcorea. En mä halua, se ei jotenkin oo se, mitä mä jaksan tehdä, niin. Plus mä oon kiinnostaa ehkä. No moikka! Näin pupu tuli tähän. Mutta siis mä haluaisin kyllä myös tehdä niin kuin paljon muitakin videoita kuin pelkästään minä ja Hensän videoita. Mä haluaisin ehkä tehdä just enemmän tämmöstä niin kuin IRL-kontsaa, koska en mä tiedä, mä tykkään ainakin itse katsoa niin kuin hyvin paljon. Mä pääsin niin täysin tässä niin kuin lähiaikoina, että mä tykkään seurata muiden ihmisten elämää. Niin kuin. Ja tää on tosiaan mulle aika uutta vielä, siis mä kuvaan tätä mun puhelimella. Varmaan aivan laatu, mutta ei voi minkään. Mä haluaisin kyllä tehdä tätä paljon enemmän. Jos haluatte lisää, niin mä voin tehdä. Katsotaan, mitä meidän pupu tekee vähän. Nyt tossa. Mitäpä teet? Niin, mitäpä teet? Hän haistelee minun nenään. Tavallaan kyllä mulla on ollut silleen niinku paineitakin silleen yrittää tehdä tätä videota. Mä oon yrittänyt varmasti kolmesti kuvaa mun niinku elämää, niin sanotusti. Mut sit se on aina ollut sitä, että mä oon vaan lopettanut kesken, koska mä oon ollut siellä, että mä oon kringe ja ei tässä tuu mitään ja miksi kukaan haluais nähdä tämmöstä, mutta se mä jotenkin hiffaa se, että niin kun, miksi mä en tekisi, jos mä haluan tehdä, niin miksi mä en tee. Että mä missaan siinä tavallaan sit jonkun mahdollisuuden yrittää, mä en tiedä, mitä tää meidän
Mitä tää meidän pupu tekee? Ihan sama, jos joku mulle sanoo, että oot kringe, niin sit se sanoo, I don't give a fuck. Niinku, menipä sitä jotenkin tunteelliseksi yhtäkkiä, mutta se on vaan fakta tavallaan, että kaikki ei siihen pysty. Mä yritän olla positiivinen sen suhteen, että teen mitä haluan tänne tätä. Internet. Tavallaan Rauski on ehkä yksi hyvä semmonen idoli. Koska hän itse just sanoi hänen videolla, että tähän sanoi paljonkin, että hän ei niinku häpeä mitään. Että niinku, hän on niinku iloinen siitä, että hän niinku on pystynyt tekemään kaiken sen. On hän sitten sekoillut videoilla tai jotain vastaavaa, mutta jotenkin toi mua inspiroi tavallaan. Mut joo, mun pitäis vaan kannattaa oikein syö siinä tässä. Ja sitten jollain aikaa käy siellä lenkillä. Ja sitten sen jälkeen en tiiä, en ole suunnitellut. Tuossa olisi yksi video, mitä mä mietin, että mä voisin ehkä editoida sitä. Mä en kyllä tiedä, haluaisin tehdä sitä videoa vielä. Tää kattoo, ja mä kuvailen tässä. Joo, että mä voisin kyllä syödä jotain. Wow. Toi ihan sain siivottua tossa oikealta. Hullu se tuppi. Joo, siellä on meikäläisen sänky sitten. Joo. Pikku kaveri täällä. Mr. Squeakword. Joo, että on sidonnaista sitten lähteä käymään vähän linkillä tossa. Otinkin jo kamattoa tuohon penkin päälle, että nähdään sitten siellä. Joo. Mä tekin sanoin, että lenkkeily on semmonen niinku harrastus, heittomerkeillä harrastus, mutta niinku, se on semmonen, niinku, mitä mä en edes ole tajunnut välttämättä tämmöisenä entisenä kotirottana, että niinku, kyllä se tekee ihan hyvää käydä ulkon myös välillä. Etenkin tälleen tuntuu, että on viettänyt ennen aikaa pelkästään koneen äärellä. Ja ei se jotenkin, kyllä se alkaa nyt pikkuhiljaa tälleen. Mäkin on kuitenkin 17 ja kohta niinku 18. Se niinku alkaa tajumaan, että ei se kone ole koko se elämä. Että kyllä sitä voi jotain muutakin tehdä. Kiitos tosiaan tyttöystävälleni, joka tästä mainitsi minulle. Pääsikö mennä ulos, koska tää on ne ruohoa. Mulla oli myös ideana, että voitais käydä tossa viiltämässä nopeesti. Mikä käy nappasen pari asiaa siitä, jolta että siitä matkataan takaisin kotia ja kuvaillaan semmoista pientä pikkuista iltarojektia tossa, mikä oli ideana tolleen ihan 1-2 vaan toteuttaa, että mut joo. Kävin ostamassa tämmösen päinen ilma spray pullon. Ajattelin tuon koneeni putsataan sisältäpäin. Se on aika pölyinen. En oo varmaan vuoteen mahdollisesti sitä putsanut, mikä on aika huono asia, koska se pitäisi putsata tietyn väliajoin, mutta joo, tässä nyt se homma, niin saadaan se pois alta. Sieltä kieltämättä jotain tuli mieleen, että joo, nyt on tämäkin rajukassa siivottu. Moment of truth. Lähteekö kone käyntiin kaiken sähälyksen jälkeen? Tuleeko signaali? Kyllä tulee. Tuon jälkeen mä oikeastaan kuvailu enää paljon, mutta hei, kiitosko tuon video oikeastaan tänne asti. Arvostan tosi paljon ja me nähdään ensi videossa. Moi.